Mun nimi on Sebastian Skog ja mä olen juuri täyttänyt 16 vuotta. Mä opiskelen lukiossa. Sitten viikonloppuisin aina, kun on aikaa, niin täällä Coloradossa töissä. Keittiöapulaisena teen jälkkiruokia, alkuruokia, tiskit. Teen periaatteessa mitä mua pyydetään. Tässä rallycrossia V-tonni 600 tässä ensi kaudella oli suunnitelmassa lähteä ajamaan. Ensimmäinen kausi yritetään vetää maltillisesti ja yritetään saada niin paljon kokemusta mitä mahdollista. Toisen kauden tavoitteina on menestyä SM-sarjassa, niin olla siellä kärjessä ja sitten jos kaikki menee hyvin, niin seuraavaksi olisi superkaareihin siirtyminen ja sitten Eurooppaa ajamaan sitten, jos sitten se superkarki sitten toimii hyvin. Päädyin autoiluun korona-aikoina, kun oli niin tylsää, niin papalla oli vanha auto, jota se ei ollut käyttänyt, niin, ja sillä oli peltoa, niin kysyin papalta vaan kerran, että toimiks tuo auto? Sitten se alkoi sitten, että joka päivä kierroksia, vieläkin niin usein mitä mä pystyn, niin ajan siellä pellolla kierroksia. Ajoharjoittelun tukena on myös X-Racer-simulaattorit, ajoharjoittelua ja mahdollisesti tulevaisuudessa simulaattorikilpailua. Minulla on myös 3 vuoden sopimus Armin Schwarzin kanssa. Antaa minulle kilpa-ajokoulutusta.